Sumuinen loma. Mitä sinä teet täällä? Typerä koira! Odota vain, kun saan sinut kiinni. Kohta saat kyytiä, hölmörakki. Joo, hieno homma, Kiwi. Jeremy, voisitko kertoa, mitä teet ulkona tähän aikaan? Entä tuo? Mikä tuon olevinaan? Jos olisi ollut aikaa, olisin viimeistellyt silmätkin. Toivottavasti opit tästä jotain, Jeremy. En voi uskoa, että kaltaisesi mallioppilas sietäisit hävetä. Selvä. No, Mitähän sanoi? Sain jälkkää koko lomaviikoksi. Siisti, sait tosiaan kuulla kunniasi. Rangaistusten suhteen sä oot mestari! Kukaan ei olisi pystynyt parempaan. No, ainakaan Xana ei saa nyt lomaa. Näenkö unta vai vaikuttaako Jeremy tyytyväiseltä rangaistukseensa? Niin, se on outoa. Aivan kun hän olisi tehnyt tempauksen saadakseen rangaistuksen. En ymmärrä. En mäkään. Ja kenestä Janasta hän Herman puhui? oikeassa, tää on tosi outoa. Ja aion selvittää, mitä täällä tapahtuu. Hä? Mitä aiot tehdä? Eikö sun pitänyt lähteä isäsi kanssa jonnekin? Suunnitelmiin tuli muutos. Isi, onko sulla hetki aikaa? Sissi kulta, minulla on kiire. Tässä ei mene pitkään. Tiedän yhden tytön meidän koulusta, jonka tarvitsisi kaikista eniten opiskella koko loma. Mutta hänen pitäisi mennä mummolaan. Ymmärrän. Kuka Kerron kohta. Hän tietää, että mummolassa ei huvita opiskella. Mitä hänen pitäisi tehdä? Sano, kun sä olet rehtori. No, neuvoisin häntä luopumaan lomasta ja jäämään tänne opiskelemaan. Kuka tämä tyttö on? Ehkä voisin puhua... Puhuit justisi! Tämä! Kiitos neuvosta! Lupaan olla ahkera! Sano mummille terveisiä! Sinä pääsit vanhempiesi luo toiselle puolelle maailmaa. Jumi lähtee lomalle vuoriston. Mutta entäs mä? Meidän kertaamaan matikkaa. Jos he uskovat parantavansa matikkapääsi viikossa, onnea vaan. Kuulostaa mahdottomalta, jos multa kysytään. Oletko varma, että selviät ilman meitä? Ei hätää. Mä yritän vaikka tehdä jotain Ailita materialisaation eteen. Älä huoli, ei hän jää yksin. Mäkin jään koululle ja voin olla hänen suojelushenkelinsä. Kylläpä sulla nyt kävi tuuri. No niin, nuori mies. Luuletko, että tämä siivoutuu itsestään? Töihin siitä eteen! Naura vain niin kauan kuin voit, neiti. Isäsi pyysi tarkkailemaan opiskeluasi. Ja niin aion myös tehdä. No niin, töihin siitä siivoa jälkisi. En tiedä miksi, mut matikka kuulostahti paljon paremmalta. No niin, pystyt parempaankin. Lisää pesuainetta. Hinkaa vai vauhtia hyvin sujuu? Miten siellä sujuu? Ratkeaako yhtälö? Toivottavasti. No, mä oon vähän jumissa. Ehkä voisin auttaa Jeremyä. Isä aina sanoi, että ruumiillinen työ on hyväksi aivoille. Kaikki lapset eivät olekaan niin laiskoja. Hyvä idea, Sissi. Odota, haen sinulle sienen. Harmi, että tuo pitää pestä pois. En varmaan ole ensimmäinen, joka huomaa lahjakkuutesi. Tuo on todella hieno kerrassaan. Teitkö se muuten aivan itse? Vai auttoiko ystäväsi Xana sinua? No?
Kuulin, kun puhuit mulle Xanasta. Onko hän joku tyttö? Eikä tunnen hänet. Kerro nyt, Jeremy. Xana on yksi rockibändi, mutta sä tuskin tiedät siitä. Ei millään pahalla. Luuletko, että mä oon joku idiootti? Säpä sen sanoit, en mä. Kun kerran lupasit auttaa, mäpä pidän tauon. Lisää pesuainetta. Hinkkaa vain vauhtia, pyyhi, pyyhi. Pystyt kyllä parempaankin. Joka paikkaan sattuu. En olisi uskonut, että jopa hengittäminen voi sattua näin paljon. Sisi, mene nukkumaan. Turha luulo. En voi. Entä jos Jeremy yrittää jotain? Mitähän se yrittäisi? En tiedä, mutta sillä on jotain mielessä. Ja se Xana on varmasti siinä mukana. Tänä yönä mä leikin vakoojaa. Vihdoinkin saan selville Jeremyn oudon jengin salaisuuden. Tiedän, että olet jäljillä, mutta tarvitsen Labran tietokonetta tarkistaakseni lukemat. Mä lähden tehtaalle. Mene nukkumaan, Jeremy. Xana vaikuttaa rauhalliselta. En tunne hänen pulssejaan. Eikä se niin kamalaa ole, jos ole virtuaalinen vielä hetken. Hyvä sinun on sanoa, mutta jos et tule, vietän koko loman Sissin ja Jimin kanssa. Siitä en selviä. Kiitos, Jeremy. Kiitos kaikesta, mitä teet puolestani. Ole hyvä vain. Että kävelit unissasi. Olen ollut täällä 20 vuotta ja se tarina on kulunut. Jotain kamalaa on tapahtunut. Katso itse. Tuonne. Paikka on kuin hurrikaani jäljellä. Toivottavasti sinä et tehnyt tätä. Mutta savu. Se katosi. Outoa jälkeäkään. Se on Xana. Älä liiku minnekään. Huomenna soitan vanhemmillesi ja sitten saat selittää. Onneksi en ole sinä. Alita, vastaa pian. Mulla on iso ongelma. Et ole ainoa. Xana heräsi. En tiedä, minkä tornin hän aktivoi, mutta pulssi tulee tuolta päin. Tää on kyllä todella paha juttu, koska pulloissa oli jotain hyvin myrkyllistä ainetta. Ja jos kone on oikeassa, näihin höyryihin voi pahimmassa tapauksessa jopa kuolla. Nousehan ylös, poika. Hommat jatkuvat. Täh? Jeremy! Oi! Mitä tapahtuu? Missä olet? Jeremy! En näe! Mä en näe mitään! Mitä tapahtuu? Jim! Tuolla! Savu! Jalankäännit! Tuo varmasti tarttuvaa. Mikä savu mukamas? En näe mitään. Voi! Bingo! Alita! Löysin sen.
37 astetta etelää Meksikössä. Selvä, menen sinne, mutta en ole lähelläkään paikkaa. Ja tarvitsen apua. Tiedän 3, jotka mielellään keskeyttävät lomansa ja tulevat apuun. Opit pian, että matematiikka on itse asiassa helppoa, nuori mies. Tarvitaan vain hieman logiikkaa, vähän maalaisjärkeä, eikä keskittymiskyky ja teoreettinen ymmärryskään sano, pahasta Jeremy. ole. Mutta vakuutan, että jos näet hieman vaivaa, opit tämän ihan hetkessä. Hei, tulepa vilkaisemaan, Charlie. Mitä nyt? Tuo on uskomatonta. Mikäs tuo on? Näyttää lurangolta. Niin näyttääkin, mutta etkö huomaa mitään outoa? Luurankosi liikkuu. Sehän on kiwi. Se on koirani. Tiedäthän, että koiria saa kuljettaa vain rahtiruumassa. Tiedän. En tiedä, mitä tapahtui. Sen piti jäädä mummin luo, mutta... Sehän on mummi! Puhuimme juuri susta! Mistä sä puhut, Odd? Se on mä, Jeremy. Tietysti se olet sä, mummi. Anteeksi, tiedän, ette tykkää, kun mä kutsun sua mummiksi. Selvä, olen tulossa. Tuon koiran takaisin. Heippa, mummi. Olisi pitänyt lähteä aikoja sitten. Tiedät, miten hän pitää siitä mekosta. En ymmärrä, mistä hän edes puhuu. Tulossa ollaan, enää pari sekuntia. Enpä aivan usko. Naurat kyllä, kun kerron. Nyt ei kyllä naurata yhtään. Oletko huomannut, että takapenkiltä puuttuu joku? Tuonne! Äkkiä! Jeremy, saavuin juuri metsäalueelle. Yumi, Ulrik ja Odd tulevat ihan pian. Ole varovainen. Siellä on varmasti hirviöitä. Mun pitää palata koululle. Jimmy ja Sissi voivat olla pulassa. Varoitan heitä. Apua! Auttakaa! Ei auta! Me kuollaan! Emmekä kuolle. Älä luovuta. Jeremy ei voi olla kaukana. Hän auttaa meitä. Jeremikö? No sepä helpotti. Kiva tietää, että oman Bruce Willisimme tulee apuun. Sissi! Jim! Missä olette? Ha? Oikeastaan pannuhuoneen läpi. Päästään nopeammin. Puiston läpi. Oh. Jeremy! Jim ja Sissi ovat yhä sisällä. Outoa jälkeäkään. Hei, Ulrik, oota! Yumi, tehdas. Sun pitää mennä auttamaan Ailitaa. Autan sua. Bud, sä tulit viime hetkellä. Missä Ulrik on?
Ymmärrän vain, että ilma ei vaihdu. Meiltä loppuu kohta happi. Parasta siis olla hiljaa vai? Selvä, ei ymmärretty. Outo myrkky kaasuu, jonka alkuperää ei tunneta. Vanhusten ja lasten on parasta pysytellä sisätiloissa. Odd, auta mut tietokoneelle. Ja valmistaudu siirtymään. Äläkä tuijota oikeesti. Meillä on jo kiire. Siirrä Yumi. Siirrä Odd. Skannaa Yumi. Skannaa Odd. Virtualisoi. Mihin sitten mennään? Aktivointitorni on täällä päin. Moi Aelita! Onko hirviötä näkynyt? Ei vielä. Et tainnut etsiä. Ulrik, kuuletko sä? Miten menee? Ei löydy. Mä olen etsinyt vaikka mistä. Ulrik, tule pois sieltä. Et voi olla savussa pidempään. Se on vaarallista. Ja he voivat olla jo ulkona. Käy vielä yhdessä huoneessa. Tule sitten. Jim! Jim! Sissi, ootteko täällä? Ulrik, tule ulos sieltä heti. Ulrik, tule jo. Mitä siellä tapahtuu? Ulrik, vastaa. En haluaisi hoputtaa, mutta täällä alkaa olla jo kuumat paikat. Ai jaa! Mitä sun luulet, että me tehdään? Otetaan aurinkoa vai? Odd, varo! Ootko sä kunnossa? Vielä ei ole mikään murtunut. Pidä huolta Aelitasta. Näetkös nyt, Sissi? Sanoinhan, että hän tulee pelastamaan meidät. Mitä? Ulrik? Ulrik tuli! Hän tuli pelastamaan mut niin kuin olen uneksinut! Ainoa tie tornilla on puusilta, joka sattumoisin on hirviöiden takana, joten teidän on päästävä niiden ohi. Mä taisin keksiä keinon siihen. Pidä sä huoli Aelitasta. Laserväläys! Jumi, jos hänen osuu vielä kerran. Jeremy! Tervetuloa takaisin, Jumi. Hei katso, kännykkä! Voimme soittaa apua. Jim, sinäkö siellä? Jeremy! Missä sä oot? Entä Ulrik? Jeremy, me tarvitaan apua. Meiltä loppuu kohta happi. Voi ei! Jim, mitä siellä tapahtuu? Jim! Odd, pidä kiirettä! Mitäs nyt tehdään? Hoitele sanoi hirviöt.
Toivottavasti ei ole liian myöhäistä. Aliitta, kiirehdi! Nyt palataan menneisyyteen. Mä en ymmärrä, miksi sun pitää taas joutua sinne jälki-istuntoon, Jeremy. Oikeasti, eikö sana aktivoidu näin pian? Voisit ottaa vaikka vähän lomaa. En vielä, kun Alita on virtuaalinen. Sitä paitsi, totta puhuen, ei Jim voi olla kovin vihainen tästä. Oikeastaan, mäkin voisin jäädä. Mikä tahansa voittaa näitä Smithin matikan tunnit. Jopa Jim.